No mitä vittua sä nyt tuolla aidas duunaa, saatana? Voiko jäädä laudoilla verkkoihin kiinni? Näköjään. Mitä se nyt menee? Se meinaa vetää tuolta. Se käy hakee käpyä. Nyt se oikein itse käsiin. Mitähän se nyt meinaa? Ihan sama, mut vitun lupaavat näyttää. Meinaatko vetää tosta välistä? Siinä ei muuta turhan leveä toi väli. Eikö vetää tuolta katso? Joo. Mikä helvetin kuningas siitä toi? Oho, tohon asti meni vielä ihan hyvin. Ei huono. Otti riittävästi takapainoa. Suorihuuhtelu samalla. Kyllä. Uusiksi! Joo, lisää. Samaan laskuun kattelet toinenkin mora. No niin. Niin se vesi on soletisti vitun lämmintä. Mene sinne uimaan vielä.